Mitäs niin, vasemmalla. Uudestaan. Tätä koukkuna se. Noin. Tarkasti. Noin. Siihen. Noin. Nyt alhaalta. Noin. Suora tänne. Suora, mihin kun mä käyn? Tähän. Noin. Sitten tänne. Näkin. Täällä se on. Joo, täällä se on. Noin. Tänne. Noin. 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 Hyvä. Tota oikeaa. Sama juttu. Lämmitetään oikeaa vähän. Noin. Aina. Noin. Hyvä. Hyvä. Ja nyt puhu. Tauko. Nyt on poikki. Nyt riittää jo varmaan Pekalle, se oli siinä. Pannaan tästä kokkaan. Okay. Tästä. Tänne. Ja mitä iskut tuntui? Oliko kovia? Oli kovia ja painavia. Kiitos. Joo. Tekniikkaa vielä kun hiotaan pikkasen, niin kohta lähdetään kehää sparraa. Jääkö minkä vertaista? Kuka lyö samalla tavalla? Samaa vertaasi on paljon. Mitä mä oon valmentanut. Hienoa. Tekniikka vielä paremmaksi, niin eikö se... Et voi sanoa, että oli nyrkkeilijä lyöntivoimaa. Oo. Kiitoksia. Ihan riittävästi. Kiitoksia. Ihan riittävästi. Kuningas.